Käytössä, mutta mä en osaa, niin kuin, mitä sen on? Nyt se on nollilla, nyt se on tahdattu. Ja nyt sitten rasvaa ja sitä tuli sinne 200 grammaa kookosrasvaa. Hidasta päälle. Vielä 3 grammaa kohkosta. No 102 grammaa tarvittaisi vielä kohkosrasvaa. Vielä 1 gramma ja pikkuinen tippu. Noin, nyt on 200 grammaa kohkosta. Rasvat yhdistetään. Tässä on yhdistetty. Odotas sen. Mä kokeilen tätä omaa. Joo. Ja lipeä, eli natriumhydroksidi, sekoitetaan lasipurkissa. Sekoittamiseen menee aikaa ainakin 5 minuuttia. Purkki kuumenee voimakkaasti sekoittamisen aikana. Joo. No niin, ehkä lipeä ja rasvat yhdistetään. Lipeä ja rasva yhdistetään. Ja se kohtaa. Sitten sekoitetaan sauvasekoittimella kiisseliksi. Ihan hyvin kuule tulee 6. Ei ole paha. Sulla on aika monta kuvaa täällä. Joo. Kerääksä sulla jotain niinku? Sitä kamomilla.